No niin, mä rekordaan, joo, tulkaa. Räftäjä, nyt se häppikoko lähti. Eiku, Meitsi tulee. tai se tulee ihan just. No niin, tuu. Tänne, vähän Mä kauemmin. tuun ihan just, no nyt kaikki tulee sinne. Ok. Älä maas. Ei No varo, niin, Iron tyyppi. häppikoko, jos se menee, niin... Mä tuun. No niin. Helpatkaa. Mä povnaan näitä raudois olevia. Wow, mä kuolen. Wow, Varo, mäkin on niitä. Ui. Tuouttaa. Kiva, 2 V1 tää mua. Mä tuun. No täällä vedetään niinku 1000 V1. Mä näen, varo, sulla on kaikki noin perässä. Ui. Ai mulla. No ei, kun tuolla toisella. Toope, mulla. Ei vittu. Räftää, mä tuouttaa. Eikä mieluummin ton kimppuu. Vitsi toi yksi alkaa hakkaa mua, koska mä tapoin. Onnilla. Mä kuolen, räftäjä. Vittu. Venatkaa, kuolin. täällä on liian sekavat. Mä kuolin. Ok, mä lähen. Kuvaaks sä? Joo, mut mun on pakko lähteä. Minne? Joo, soppaa löytyi. Minne sä Sit mä voin pärjätä. Ei täällä Hei, tulkaa auttaa, täällä on joku Grim X. Tapa joo. Varettaja! Ui vitsi, nyt mä kuolen. Ui, joku kolmaskin. Seuraavaksi mä tuun Iron Fulleista, tiiäksä mitä? Häppikoko on timuis mun päällä, mä kuolen tälle. Aika varmasti. Missä, No ei oo mitään, kuolin. missä sä olit? Luolaan tipuin. Badgeris. Valkeri, mä tuun sinne. Täällä on niinku 5 mua vastaan. 12, Ei, älkää menkö! Nyt hiljaa. 12 sekuntia, niin mä pääsen. Ok. Varettaja mä hakkaan nyt. No niin, 2 Vitsi, täällä on tää sekuntia. 3v1. No vitsi, mulla oli joku 6 V1. Mä ennen No saa... niin, Kuolin. Niin ne tuli mun päälle, ne 6 V1-stäjät. Sen jälkeen. Kuoliks tää? Minä jo ainakin kuoli. Mä kuolin, kun siellä tuli varettaja ja sit sinne tuli joku toinen. Siinä oli 4v1. Eikä siis Mä kunkkari oon juoksemassa pakoon, auttakaa, tulkaa äkkiä. No en mä nyt, kun me kussaan. Mä näin sut! Mutko, Mä näin Timu-tyypin, se tuli sinne päin. mä menen 500 blokkia, mä teen HQ:n. Ok, sit kaikki sinne sitten. Ei täällä kuin yksi rautatyyppi ahtaa mua. No kyllä Mä se käyn sen hakee verran. Iron Fullit. Joo. Mä tuun timuis. Mä menen vaan Edget tästä 500 blokkia sitten. Ei Onks mulla- meillä Iron Fullit jossain? Toivottavasti mä en oo näyttänyt koordeja, mut jos on, niin mä laitan pois sen näkyvistä. Joo. Kuvat nyt rupee. Joo, Mä oon 400 nyt. ok, hyvä. Wow! Nice knockback. Meillä ei oo souppia. No on meillä siellä toisella hommella, mä käyn hakee siellä. Onks joku valmis tulee? On ihan just. Mä otan vielä vähän lisää soupia. Mä teen rollyn. Joo, oota venaa. Miskä räftäjä sä oot? Mun mamma ja toisella hommella, missä Eli soppaa tuutteko te vähän. nyt nopee? Joo, sit on ralli. Mä oon Mä Spavnia. ehdin vielä. Nyt! Mä oon luolas jossain huitsis. Wow, mä ehdin nyt, oottakaa. No lol. Tulkaa! Niin, ei Joo. siellä oo, et sä oo laittanut tehoa ku terällyy. Mä en pysty nyt. Tää ralli on jossain random luolas. Nyt tulkaa rallu! Äkki! Knife Legend, tää etsi. Ja mä tapoin sen. Legvis. Mä en vaan pääse tästä maan sisältä pois lakittamasta, venään mä tuun uudestaan. Noin. Minne se meni? No mä hakkasin sen jo. Hei, mä Saanko tapoin näistä kaksi- sen. Kaikki No. no. Mä tapoin sen. Ok, mä annan lootit. Antakaa mullekin vähän luttia. Ei, mut mä tapoin sen yksinäni. No ihan sama, viekää kaikki. Ethän mä hakkasin sen loppuun. Kaikki homeen. Ottakaa ne. Kaikki homeen. Ok. Tai no mä tuun gouhu. Mä lakitin, mä olisin tippunut tuolta alas. Kannattaa laittaa, jos sä oot ilman, niin laittaa heti uudestaan. Mä sain stacket shoppia 64. Ok, hyvä. Kuvaat Sain sä? vähän jotain Kuvaat Mä sä sain vielä? Joo, kuvaa. Mä pätkin tätä sit, jos täällä jotain turhaa sontaa. Millä kuvausohjelman kuvat? Frapsil. 40 Oma. freimiä sekunnissa. Äänitän Audacitilla. Teidänkin äänet on sit mukaan, ettei se kuulosta miltään tyhmää. Mä puhun täällä yksin. Tyyppi puhuu yksin ja...
Ykkösmikki. Mä teen uudet armut ja mennään PvP:tä. Mä menen Iron Hilari, Fulleis. Hilarien MCP. Ihan satana samaa vaikka mä kuolen. Mä meen timuis. Toivottavasti ei haittaa, kun tässä videossa kirjoillaan. Lol. Että. Ei vitsi. Sanokaa miksi sanotte. Missä ootte nytte? Ei, mut sul taitaa olla ne 3 timublokkia niin siinä vanhassa mäpessä. Tää on rautatyyppi. Badgeri. Siis jos mä kävin eilen b.mcpvps, kyllä ne eilen vielä oli siellä. Joo, hyvä. Badgeri äkkiä, Badgeri oikealle nyt kaikki. Meinatkaa mä enchanttaa. Mitä sä enchanttat Mitä minkä? räkäsi Jotain räkäsiä protykkäsiä. Badgerista nyt oikealle, nyt mä menen yli ja mä ehkä kuolen tälle rautatyypille. Hei, Sori, mutsi soitti. Ok, hauskaa. Mä oon spavnilla. Knife, knife! Ai badgeri vai mihin? Badgerista oikealle, tänne kivi just tänne kivi päätyy. Täällä on Timu... Ui saakeli. Sillä hajos. Ok, mä oon tulos. Aadait! Pelaatteko te OP-kamoa? Ei, täällä on Storm PvP ja nää. Timukamoil. Tulkaa auttaa, täällä on Storm Ok. PvP. Täällä on Storm PvP. Mä voin kohtuulla antaa jokaiselle teille ehjät OP-kamat. Oikeesti. Joo. Oikeesti voitko? Mä oon lopettanut MCPVP. Mikäs Fordi sulla on? Mulla on Sharp V, tuli kakkosi, joku tuplatsestiliä. Ei! Oi vittu. Mä voin kyllä antaa teille kaikille Ai sellaisen. tänne kivikulma. Mä oon siellä kivikulmassa. Strom PvP, hei. Joo, täällä on kaikki hyvä. Tänne, mä tapoisin jätkä. Joku tuolla on Storm PvP. Mä oon se... Tuolla vähän kauempaan. Strom PvP Tai ei lähempänä. tapa. Se on tuolla Iron Fullit. Mennään. Ei Jontti, minä oot tosissaan. Toi antoi mulla Diamond Mä Swordi. lopetin MCPVP jo. Mennään B.PVP. AP. Vitsi tää Strom PvP oli kiltti. Tulkaa. Vitsi se antoi mulla Iron Fullit ja Sharpness ykköswordi. Älkää kaikki huutako. huutako. Voitteko Ei mä te tuun. please? Hei, olkaa kaikki vaan Joo niinku... vaan hiljaa. Älkää puhuko toistenne päälle. Totta kai kaikki saa puhua, mut malttakaa. Jos on jotain asiaa, ottakaa, että muut puhuu loppuun. Järkeä. Saanko minä nyt puhua? Joo, ei tarvitse kysyä lupaa, mutta silloin kun kukaan muu ei puhu, sulla on puhua. Kuka tänne? En tiedä minne enää. Tappama joku Ugnowed. Mä Mä tulin tapan just antaa Hei, teille. Mulla on täällä joku. Nyt mä tapan AVGtä. Ah! Ui, Joo, mä voin kohtuulla antaa ne fullit teille, jos te haluatte. Joo. Koko. Totta kai me halutaan kuulla. Ja sit Sharp V tuli Joo, tää tappaa mut. Te ette varmaan Ei halua tapa, mä oon knokkimiakkaa, täällä. koska... Ei Knockback on ihan huono. Hyvä, joo. Mulla ei oo sellaisia paljon. Miksi sä Jontti voit pelaa meidän kanssa tähän MCP? Mä lopetin se aikoo, sit mä en pelaa sitä enää. Miten sä pelaat hyvää? Mä pelaan Realm of the Mad Godia tällä hetkellä, sit mä menen pelaa Star Maidea kohta. Jos joku haluaa tulla pelaa sitä mun kanssa, saa tulla. Ui. Ok. Ole. En oo tulos. Tietääks kukaan tästä mikä Star Maidessa on? Joku köyhä. Se on Minecraft in Space. Mä kuolin. Kuvaat sä vielä hei toi. Kuvaan. Okay. Mä levitän tää yhden tänne. Miten sä kuvat monta G vai ihan... Ihan pelailu vaan. En mä mitään monta jaksa täältä. Mulla oli kolme tuplatsestilistä mun kaverin kanssa OP-kamoin, se vei niistä yhden tuplatsestilistä ja mulla on nää 2. Eikö sä enää pelaa tätä? En mä lahjoita Oi siltikään lol. kaikkia täällä. Mä lahjoitan teille vaan osa. No saaks mä niitä OP-kamoja ees? Joo, Saaks me ainakin toi 3 semmoista OP-swordia? Saat 2. Okei. Jokainen teistä Se- saa no 2 se ri- se OP-swordia ja riittää. 2 fullit. Oo, kiva. Onks Ja ne meitä, ja meitä on onks ne 4. Noniin. Mulle jää vielä aika paljon kamaa. Joo, mä tapoin Sä tää yhden. joskus aloitat vielä. En mä aloita. Sit mulle jää vielä pari tuplaa arkullista, ei se haittaa. Jontti mies. Mis... Hei, no niin. Niin mitä? Minne mä tuun? Miten sä voit antaa? Missä? Jos te Mä pelaatte sain BBstä, yhdet fullit TH. Mä oon TH6 tuon nää on protykkösraudat. pelaatteko te BBstä MCPVP siis? Joo. Joo. Toi tunnin nopea. Mä voin vaikka joinaa tai mä voin äkkiä vaan joinaa teidän tiimiin No tulossa. Joina. THQ. En mä vielä pelaamassa, mä tuun kohta jossain vaiheessa. No please nyt mun pitää lähteä ihan just. No sä saat ne kyllä myöhemmin, en mä nyt pysty tulla vielä. Ja mun pitää mennä nyt syömään. No. Ok, tää pötkä voi olla tässä. Mä laitan tähän kyllä lisääkin. Koko Jontti. Semmonen eeppinen loppu siihen semmonen. No tää on 12 minä kyllä tää voi Kaikki olla. kaikki THQ. Ok, Kaikki tähän sillä F1 sillä. joo. Mä lähden ihan just kyllä. Ei tässä oo kai puhelussa nää pari tyyppiä.
Ei kun on No. näitä, mutta minä lähtin. Mutta mä lopetan tähän. OK, Toope voi olla siinä lopussa tolle näkyville. Oota Toope, tehdään tähän tämmönen eeppinen loppu. Mene siihen kyykkyyn. Mene kyykkyyn tohon. Tai tee kyykkyjuttu tos mun edes. Ei vaan siis takan. Tuu mene mun taakse. Ja sinne kyykkyyn rämpytä. Hei, pois siitä. Mun piti tulla. Moro. Mä en näe MCPVPssä mitä ideaa, kun on niin kovat. Mulla on sellainen trackeri,